metsästä. Ja tässä on ollut 2 eri hakkuutyömaata. Toisen on tehnyt saha ja toisen on tehnyt sitten selluyhtiö tai paperiyhtiö. Me väitän, että sillä on aika iso ero, minkälainen puusto myydään ja minkälaiselle ostajalle. Nyt oli hyvä hetki demonstroida sitä, että kun monesti tuijotetaan, me mettäomistajat keskitytään tuijottaa, että paljonko se saatava mottihinta on, mutta kun se ei kerro ihan koko totuutta, paljonko se lopullinen euromäärä sitten tilille kilahtaa. Sahan tekemä tukkipino, puhelin, toimineen nyt mittana meillä, katsotaan jälkikäteen paljonko puhelimen pittuus on. Täällä on mukana näitä, olisiko tuo 15 senttiä, altakin saattaa olla, niin tukkipinossa on reilusti tuota puuta mukana. Sitten tässä hyvin sattukin meillä tilanne, jossa tämä toisen puolen nippu on näin päin. Eli mitä tämä kertoo on se, että nyt kun ostajana on yhtiö, joka maksimoi sen tukkipuun, eli sahapuun, niin se käytössä oleva katkaisumitta, niin kuin näette, niin se vaihtelee, näettekö, se vaihtelee ihan älyttömästi. Täällä on paljonko tässä uskaltaisi sanoa, että tämä ero on merkittävä, kuinka paljon eri mittoja on käytössä. Se, että mittoja on paljon käytössä, niin sehän tarkoittaa silloin sitä, että kun sieltä saadaan lyhyet tukit myös talteen, niin silloin se tukkikertymä on huomattavasti suurempi. Sitten me katsotaan seuraavaksi, miltä näyttää yhtiön, jonka päätuote ei ole tukki, niin miltä heidän tukkipino sitten näyttää. Tästä nähdään heti, eli tämä on tasattu tuonne tielle päin. Sitten katsotaan tänne toiselle puolelle, niin tuo hajonta, niin tästä silmämääräisesti näkee, että tämä pittuushajonta, niin siinä on käytetty 2, ehkä 3 apumittaa katkonnassa. Sitten mennään kattoon kuitupinoja. Sahan tekemä kuitunippu. Keskijärreys on pieni. Ja sitten kun me mennään tänne muualle kuin sahan nipulle, niin näitä järreitä kalikoita on täällä aivan karsea määrä. Niin kysymys kuuluu, että voiko olla samanlainen puusto, niin voiko olla näin iso laatuero? Epäilen, että ei. Mitä te olette mieltä? Minkälaisia ajatuksia herää? Tuli itselle hyvä havainnollistamiskohe siitä, että aina miettii sen kautta, että minkälainen metsä on, mitä sille tehdään. Ollaanko se hakkaamassa kokonaan poikkeen, harvennetaanko se, minkälainen puusto siellä on. Ja koska olen metsänomistaja vailla minkäännäköisiä sidoskytköksiä yhtään mihinkään, niin laittaa miettimään ja toivottavasti myös teitä muita metsänomistajia.